Tervetuloa videot vaille uudettiin. Joo, huomenta ja uutta viikkoa. Näytetään sitä tästä nopea. Joo. Murtauduttu sinne. Ani heittää. Nyt on muuten nää valkoiset alkaa tulla tähän. Se on ihana merkki myös tästä vaihtuvasta vuoden ajasta. Tossa on noin, nyt vähän niinku kesähän tosi niinku korvilla tässä. Että noikin puut, niin nyt on lehdet tullut ihan kunnolla. Nyt on niinku vihreänä, on tosi vihreänä noi puut. Niin tää on kyllä jo nyt kesä on niinku ihan tässä hollilla niin sanotusti. Mut joo, tää oli vamokseen menossa nyt, että kello on 8. Mä lähden tosi aikaisin. Normaali selkeästi aikaisemmin lähde, että mulla on en sano sit yksilötapaaminen, mutta tapaaminen siellä. Ja sitten ihan tämmönen puhe- ja keskustelutapaaminen. Ehdotin sellaista, niin viime viikolla, niin sellainen siellä, niin sitten 10 alkaa toi perusvammassa. Tänään mennään myös sinne yhden ravintolaan syömään sinne ja katsotaan sitten, että mitkä on tarjoulut, että se riippuu siitä paljon, mitä mä syön siellä paljon. Mutta pitää katsoa. Kyllä ainakin kuvaa jotain pientä videoa tulee. Mutta joo, kyllä vihreys niin kuin oikeasti. Nyt on niinku vihreätä. Niinku luonto on tosiaan nyt niinku kunnolla herännyt. Ja mä olin ihan vaan kävelemässä tässä. Kulku evätty niin sanotusti. Tästä pääsee onneksi menemään. Niin Joo, tätä luonnon vihreyttä kestää semmoset varmaan se viikko pari, kunnes tulee liian lämmin ja sinne haalenee noikin lehdet. Niin semmoset muutama hyvä viikko on jälleen luonnon honotta, niin sanotusti. Katsotaan, onko se tuon maalannu sinisellä aika hauska. Mutta on hyvä kuvata toikin. Mut joo, niin viikonloppu meni ihan hyvin, että olin isillä ja sit siellä oli kaikki sisarukset ja jääkiekkoa tuli ja kaikkee. Tuli kyllä herkotettu vähän liikaa, mutta jääkiekkokausi, niin annetaan sille. Annetaan vähän armoa niin sanotusti. Se on niinku tällainen, joo. Ui, toi on muuten. Vitsi, on upeet. Onks toi luonnon tuoksu? Onhan se. En tiedä, onkohan sadetta tulossa. Että jotain se äiti sanoi, että onko sadepilviä tai jotain sellaista, en tiedä, toivottavasti ei. Tänä pikkutihku saa tulla, mutta ei nyt mitään hirveet murakkaa. Kuvaillaan tätä nyt, kun vieläkin. Ei kun, niin, eihän tässä olisi 2 viikkoa kevättä muuten jäljellä. Rannan, kun just olisi hirveet. Nyt on jotenkin pakko kuvata tätä vihreyttä. Tää on jotenkin niin upean näköistä, kun noi lehdet on taas tossa niin pitkän ajan jälkeen. Joo, se on ihme meteli. Vitsi, mä rakastan tätä luontoa täällä. Joo, mä katsoin, mikä hälytys oli. Oli vähän ihmissä. Mut joo, no kumminkin en tiedä, kun otat tässä lisää, että katsotaan menossa vamokseen. Mä oon nyt tälle kuvan luokkeen laittanut pirusti aikaa, niin
kipitellään nyt vähän nopeampaa tahtia tonne, että laitetaan puhelin pois. No noin piti näpeästi kuvata, että noi, nyt noihin on lehdet tullut, että tää on se viikko, kun tuli sitten lehdet, tai sitten no viime viikko oli jo. Viime viikko juu. Tähänkin tammiin tullut. Nyt lehdet myös. Joo, niin. Nyt matkalla Vamokseen, ja sillä ollaan menossa ylös. Nelos. Vitos ja kutos kerros. Joo, sieltä ravintolassa tultu, mutta hei, käydä sitä asiaa läpi, niin katso, kun tuossa on noin vaahterot. Ei tääkin ole jotain vaahterota. Niin mietti, että joku päivä. Tässä on rivi tuon korkoisia vaahteroita. Itse ei sitä taju vielä. Se on oikeasti ihan valtavasti. Se on hieno. Jotta sitä päivä. Sitten onko toi pari pihlaja sitten laitettu myös. Joo, oli ihan jees luoka, että vähän liian fiini mulle mun maku, mutta ihan jees. Tätä mä nyt aloin vähän miettiä, mikä tää. Onks tää mikä puhuu? Nyt on kyllä lehdet. Tää ei oo vaahtera, tää on joku muu. Tää on joku hyvin mielenkiintoinen puhu. Mä en osaa vielä sanoa. Tää odottaa ehkä, kun lehdet tulee, niin. Vähän penkille nyt. On muuten maisemat tässä, että ei oo pahat maisemat yhtään, että katsokaa tota väriä loistoa. Oikeesti. Vitsi ku oikeesti mun puhelin olisi niinku, vitsi ku siinä on se häikkää. Tämpäri kun mä haluaisin laittaa tän puhelimen johon jalustalle tuon penkin toisen päähän. Ja sitten vaikka kuva. Vaikka mitä tää livee tästä. No kyllä pystyisin, mutta se ei vois kaukana olla, kun pitää olla kuulokkeet. Tää voi pitkää video tehdä, se vois vaikka katsoa sitä pysymältä välipalaa. Ja sit mä en niinku pysty maisemiinkaan kuvata liian. On parinkymmenen sekunnin pätkis joo, mutta sitten ei tule niinku mitään ihmeellistä. Sen verran kumminkin upeata maastoa. Tää on siis oikeesti. Täytyy ottaa joku kuva tästä. Mut hei, se ruoka. Joo, niinku mä sanoin, että se oli ihan jees, mä oli ihan fiini mun makuun. Siis jälkiruoka oli hyvä. Se ei ollut liian fiiniä mun makuun. Sanotaan näin. Ja ei siinä sinänsä mitään, että ihan mukaan, jännä paikka oli kyllä ollut tämmöisellä sisäpihalla, että oli mielenkiintoiset ratkaisut tehty siihen. No ei muukaan, ei siitä ole mitään ihmeellisempää sanottavaa. Ei oo. Että huomenna on sitten
retkipäivä taas, niin huomenna mennään Lammassaareen ja sit Kuusiluotoon käymään. Siitä tulee kiva päivä ja sit tulee ihan kiva päivä. Nyt aika paljon Lammassaaressa käyty. Tullut käytyä siellä. Että. Mut se on hyvä. Siis mulla oli monen 6 vuoden tauko ja nyt mä oon niinku käynyt kuukauden sisään 3 kertaa. Mikä siinä? Eiku, jopa 4. Mikä siinä sitten? Ei mulla ei oo ongelma siinä. Tuolla muuten. Pestään graffiteja pois. Varmaan veikkaisin. Vitsi, mä en malta ottaa, kun mä haluaisin kuvata, kun ratikka ajaa tässä. Mä haluaisin ratikan kyytiä tähän videoon. Samari, kun oikeassa sitä puhelimen nyt vittu korjattu oikeesti. Oikeesti. Vähän kun se rajoittaa. Se ei estä, mutta se rajoittaa. Ja sit kun ei voi ikinä varmaan vaikka ottaa klipiä, eikö vaikka okei, jos tuulista, niin ääni voi mennä silti ihan perseelle. Kohta se varmaan menee, kun nyt alkaa taas tuulla vähän. Eli se oli jo. Mä en tiedä. Mulla oli tänään eri pari sukat. Molemmat joulusukki. Tälle ja tälle ei löytänyt yhtään pari. Täällä taitaa olla vasemman jalan vielä. Ehkä. Ei sillä väliä. Mut hei, kiva päivä oli ja huomennakin tulee kiva päivä taas. Ja ei mulla tässä muuta. Että nähdään sit huomisen video parissa taas. Että sitten saadaan tämmöitä kuvaa ja videoa sieltä näin, mutta helikopteri meni. Niitä menee täällä aika usein jossain. Ei mitään harvinainen, että jossain se voi olla, mutta ei täällä ei se. Mut joo. Eikä ne kiittää kuittaa ja en kumalla, mutta istun paikoillani niin täällä penkillä. No niin hei, mä en siitä maininnut yhtään, että tänään on tosi jänniä lätkäpelejä, lätkävatsoja tulossa. Tässä tänään jännä, tosi jännä lätkäpäivä. Tosi kovia otteluita nyt. Nyt venoi tänään ja huomenna. Tänään ja huomenna on isoja otteluita, että kovia matseja on, että hyvin jänniä. Että tänäänkin taisi olla Puola Iso-Britannia. Mä en ole varma, onko se niin, että jos Iso-Britannia voittaa, niin sitten Puola tippuu vai jos Puola voittaa. Joo, se taisi olla niin joo. Jännä, että on. Panokset on kovat. Joo, huomiseen. Siis oikeesti mikä tuoksuu. Siis luonnon tuoksuu. Ja mitkä maisemat ja mitkä kaikki. Siis tähän penkkiin oikeesti. Tää puupenkkiä siinä. Mut joo. Niinku. Oh, mikä tuoksuu? Tuoksuu on. No niin, nyt varmaan se äänikin mieti. Mut joo, suosittelen kaikille varmasti maistamaan luontoa. Sitä mä suosittelen vahvasti. Saa toki maistaakin, jos haluaa, mutta haistaakin kannattaa. No joo, video jatkuu aika jännä. Hei, täältä voi olla jännä. Tosi kukkaruukkuja. Aika jännä. Itse kun oli jännä. Nythän on ihan lehdessä. Tää pitää kyllä kuvata. Joo, 2 lopetusta tein videolle, mutta ei tietenkään mikään niistä olisi oikea lopetus. Se tulee kun tulee. Tilatkaa Miikan video. 2